No niin. Aloitetaan marsuhoitovideo. Mä kerron tässä marsuja hoidetaan ja mitä tavaroita ne tarvii. Eli marsuilla pitää olla koko ajan saatavilla hyvää laatusta ja kuivaa heinää. Ja sitten niillä on hyvä olla heinäkaukalo, missä tuo, että heinä pysyy puhtaana. Sitten tarvii pellettiä. Marsut ei syö siemensiuksia, tai se ei ole niille hyväksi, koska se on niin rasvasta. Marsut ei muutenkaan siemensyöjiä niin kuin monet muut jyrsijät. Sitten ruokahuppa. Sitten pesämäkki on tärkeet. Niillä on piilopaikka. Mulla on tällainen pesämäkki. Sitten mulla on tällainen taso, minkä alle pääsee kans piiloon. Sitten niillä on tällainen tunneli virkkeinä ja salaattipallo. Tänne voi laittaa kaikki vihanneksia. Marsut tarvii myös paljon vihanneksia, koska ne ei pysty itse tuottaa C-vitamiinia, sitä pitää antaa niille jostain muualta. Sitten mulla on kampa. Ja sitten tällainen vauvaharja. Ja sitten vielä tällainen harja. Sitten on kynssäkset. Ja mineraalikivi. Sitten Mars tarvii siivousvälineitä. Koska ne sotkee aika paljon. Sitten mulla on vielä tällainen herkkupuu. Mars tarvii tosi paljon virkkeitä, että niillä siellä häkisi tekemistä. Mun Mars nyt siellä ihmettelee, missä kaikki tavarat on siellä. Kun on kaikki täällä. Sitten niillä on tällainen vessa, mihin ne voi opettaa käymään. Kaikki ei sitä opi, mutta sitkeällä opetuksella se yleensä opii ne. Sitten purua. Sitten kun mä mainitsinkin, että Mars ei pysty itse tuottaa C-vitamiinia, joten ne tarvitsee jostain muualta. Mulla on tällaiset C-rakeet. Tää on niinku jauhetta. Mutta tän nimi on vaan C-rakeet. Tätä ostettiin apteekista. Tätä voi laittaa esim. Kurkun päälle tai jonkun muun kasviksen. Niin. Eipä siinä sitten muuta. Moikka!